Seuraavaksi onkin jännä paikka. Kainuussa on valmistettu aikoinaan tervaa todella paljon. Terva kuljetti Ouluun, jokia ja järviä pitkin. Ja ennen kuin oli nämä voimalaitokset, niin tässä oli tosi voimakas koski, jonka läpi niillä veneillä ei voinut mennä. Eli piti tehdä kanava. Kainen tervakanava rakennettiin 1840. Siitä kuljetettiin vuodessa parhaimmillaan 24 000 tynnyriä tervaa. Yhteen veneeseen mahtui 20 tynnyriä. Tämän Kajaanin tervakanavan käyttö loppui 1915, mutta se otettiin uudelleen käyttöön näytöksiä varten vuonna 1985. Ja se on maailman ainut edelleen toiminnassa oleva tervakanava. Näitä näytöksiä järjestetään muutaman kerran vuodessa. Katsotaan, miten se tervakanava toimii. Tuossa on mun takana lussitupa, eli sulunvartijan asunto.